Kansainvälistä yhteistyötä tarvitaan kaikkialla tämän viruksen ratkaisemiseksi. Me suomalaiset ollaan oltu EU:n jäsenenä nyt jo 25 vuotta ja EU on meille läheisin kansainvälinen yhteisö. EU toimii monin tavoin ja kaikkialla tämän viruksen ratkaisemiseksi. Tärkeitä toimia on ollut suojella meidän kaikkien kansalaisten terveyttä, tukea työllisyyttä ja taloutta ja ehkäistä tämän viruksen leviämistä mahdollisimman tehokkaasti. EU on tukenut myös rokotetutkimusta ja tuhansia kansalaisia on lentänyt kotiin EU:n koordinoimilla lennoilla. Tärkeintä on kuitenkin muistaa, että nyt somessa ja verkossa leviää paljon huhuja ja vääriä uutisia. Ja on hyvä tarkistaa aina oman tiedon lähteet ja olla tarkkana, ettei itse levitä vääriä huhuja ja tietoja.